Morjesta vaan ja tervetuloa vertailutesti videon numero 2 pariin. Tällä kertaa meillä on esittelyssä italialaisen Puerto Ricon erillissarja. Tosiaan Puerto Rico Overture on tämä erkkasarjan nimi ja katsotaan mitä paketti pitää sisällään. Eli täältä löytyy 6-puokit elementit ja diskantit. Nostetaan ne tuohon sivuun. Pistetään paketti pois tieltä. No niin, siinä on sarjan komponentit ja näissä tulee sitten tosiaan mukana myöskin Koskisen Vesan itse tekemät passiivisuotimet. Et jos haluaa käyttää tätä sarjaa passiivisesti, niin sitten on saatavana joka elementille oma jakosuodin, eli tässä on mid-basso-elementtien suotimet ja diskanttien suotimet. Esitellään näitä tässä nyt ekana, niin ihan laadukkaat komponentit. Tämmöiset saa sitten nimellistä lisähintaa vastaan, niin mukaan tosiaan, jos haluaa sarjaa käyttää passiivisesti. Mutta tämä itse Puerto Ricon paketti, niin sisälsi tämän näköisiä elementtejä. Eli 6-puokit mid-basso-elementit. Katsotaan nämä eka tässä kameralla läpi. On aika hyvän näköiset. Löytyy järeähkö, valurunko, magneetti. Ei nyt ole hirveän iso, mutta tuommoinen ihan niin kuin keskikokoinen tässä hintaluokassa. Tosi hyvin kiinteytyt ja reippaan kokoista lattaliittimet. Noista kyllä niin kuin pakko antaa plussaa. Niihin saa kyllä varmasti kaiutinkaapeli hyvin kiinni, jos tykkää vaikka juottaa, niin tuossa on kyllä niin kuin sitten tilaa. Aika asiallisen näköiset elementit. Että elementtien kartio on näissäkin jotain paperikuitu seosmateriaalia. Viimeistelyn laadusta pitää sanoa, että on kyllä niin kuin äärimmäisen asialliset. Että tosi niin kuin fiksun näköiset elementit kyllä tähän 200 € hintaluokkaan. Nämä Puerto Ricot. Sitten diskanttielementit, 25-milliset kalottielementit, ilmeisestikin kangaskalotit kyseessä, 4 ohmin impedanssi. Ihan fiksun näköiset, viimeistelyn taso, hyvää luokkaa, aika painavat, vaikka nämä on niin kuin fyysisesti melko pienet nämäkin. Niin katsotaan tuosta näiden ulkohalkasia, no 34,5 milliä. Näyttäisi työntömitta. Ihan asiallisen näköiset elementit. Tosiaan valmistajan nettisivulla on tietoa tästä sarjasta, eli siellä kerrotaan ihan niin kuin perustiedot, ekakset, mid-bassojen impedanssi 4 ohmia, RMS-tehon kesto 50 wattia, toistoalue 60 Hz–7 kHz ja näin päin pois. Ja sitten siellä on myös ihan tarkempaa tietoa, että on kaiken näköistä impedanssikäyrää sun muuta. Tältä tosiaan näytti Puerto Ricon Overture erillissarja. Ja tätä maahan tuo Audiovision, eli Vesa Koskinen. Ja hänet saa luultavastikin parhaiten kiinni Facebookin kautta, eli Messengerin, kun pistää viestiä Koskisen Vesalle, niin eiköhän sitä kautta pysty tämmöisen sarjan tilaamaan aika näppärästi. No niin, se sarja oli semmonen, ja muistapa tosiaan, että tämän varsinaisen testin yhteenveto löytyy tuolta meidän nettisivuilta ja linkki sinne löytyy videon kuvauskentästä. Eli siellä on laajat kirjalliset kuunteluarviot sekä seikkaperäiset arvosanat, jotka on annettu näille kaikille sarjoille. Eli sieltä voi sitten vähän katsella, miten on mikäkin sarja menestynyt ja mitä juttuja on missäkin arvostettu. Ja tosiaan näitä vertailutestivideoita tulee yhteensä 7 kappaletta, eli suosittelen, että katsot nämä kaikki, niin tiedät sitten, miten testi kokonaisuutena meni. Mutta me nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on morjesta.